kun sanoisi mestaruus ja näin poispäin, niin jos mä otan vaikka noin 300 peliä tuossa tässä liigassa, niin voittoprosentti on tuo 60 pinnalla. Että mä seison sen asian kanssa. Anteeksi, sano vielä. Että tuommoinen 300 peliä tätä meidän liigaa ja voittoprosentti on tuommoinen 60. Että me otetaan, niin kuin me kategorisoidaan aina nämä asiat. Mikä joten... se on pudotuspeleissä tämän? No se on sitten jo pikkasen toinen asia. Se on lista heikoin. Joo, no se on yksi asia.